No niin, tervetuloa Analytics Unplugged-verkoston pariin. Tänään tehdään taas liiketoiminnan analytiikasta askeleen verran helpommin lähestyttävää. Mun nimi on Taneli Eisto, yritys Peda, ja tänään asiantuntijana mukana Saku Cell Big Data Solutionista. Morjesta, Saku. Moro, Taneli. Hypätäänkö suoraan kohti asiaa? Joo, mennään eteenpäin. Eli aiheenahan on käsitellä tänään liiketoiminnan analytiikkaa nimenomaan markkinointijohtajan markkinoinnin näkökulmasta. Ja sä oot, Saku, sanonut, että analytiikka on markkinointijohtajan paras ystävä. Mitä tarkoitat tällä? Joo, eli markkinointijohtajan tehtävä korostuu tämmöisessä digitalisoituvassa liiketoiminnassa. Ja tämä muutos on aika suuri. Ja se luo markkinoille paineet mukautua, ja ne paineet tulee sekä ulkoa että sieltä organisaation sisältä. Ja ilman analytiikkaa markkinointijohtajan on vaikea näyttää toteen, että kuinka se markkinointistrategia on oikeasti kehittänyt sitä liiketoimintaa, mitä muutoksia se on saanut aikaan siinä liiketoiminnassa. Tarkennatko vielä vähän sen, että päästään niin kohti konkretiaa? Joo, kuva kertoo yleensä enemmän kuin 1000 sanaa, ja monikanavaisuus ja digitaalisuus on hebreaa monelle yritysjohtajalle. Analytiikan ja analytiikan lopputulemana esimerkiksi visualisoinnin kautta niin pystytään helposti kertomaan sitä markkinoinnin tarinaa. Ja tämä tarina auttaa taas yritysjohtoa tekemään parempia ja oikeita päätöksiä. Tämmöinen storyboarding myös analytiikassa on yleistymässä, jossa oikeasti se organisaatio ja työntekijät pääsee kysymään ja kommentoimaan osana sitä yrityksen analytiikkaa ja niitä analyyttisiä näkymiä. Kyllä. Onko tästä jotain muita esimerkkejä vielä? Että... Joo, on esimerkiksi globaali organisaatio, jossa perinteinen haaste myynti- ja markkinointiorganisaation välillä. Eli myyntiorganisaatio katsoo myynnijärjestelmiä, myynnin raportointia, ja markkinointiorganisaatio katsoo markkinoinnin järjestelmiä, markkinoinnin raportointia, ja luvut ei täsmää. Ja luonnollisesti tämä tuo painetta siihen näiden kahden toiminnan väliseen keskusteluun. Kohtuu pienellä työllä jumpalla pystytään saattamaan nämä tiedot samalle tasolle, jolloin myös se kommunikaatio myynnin ja markkinoinnin välillä tehostuu. No, tämä on kyllä selkeästi monessa paikassa tunnistettu haaste. Jos mietitään, että minkälaista tietoa sitten markkinointijohtajan tulisi saada, että pystyisi tukemaan paremmin liiketoimintaa? No, perustiedot varmaan niin kuin lähes jokaisessa B2C tai B2B-yrityksessä on samat. Mutta sitten tiedot vaihtelee kyllä toimialoittain ja ei ole tämmöistä yhtä oikeaa vastausta. Mutta mä sanoisin, että ainakin on huomioitava 2 asiaa. Eli asiakas- ja asiakastarveymmärryksen kasvattaminen, mikä edellyttää useasti tiedon keräämistä monikanavaisesti. Ja mitä mä tällä tarkoitan, niin tiedon keräämistä niin kivialassa, verkkokaupassa, verkkokäyttäytymisessä kuin myös vaikka sosiaalisen median käyttäytymisessä. Toinen on tämmöinen niin kuin liiketoiminnan sisäisen ja ulkoisen tiedon tasapaino. Eli jos keskitytään liikaa tämmöiseen sisäiseen tietoon, olemassa olevaan tietoon, mikä liittyy asiakkaaseen, tuotteeseen, kilpailijaan ja sen tiedon keräämiseen, ja unohdetaan ikään kuin se ulkoinen ympäristö, niin toimitaan liikaa kuin joku ravihevonen, joka katsoo vain niin kuin kapeata kuvaa. Mä ottaisin käyttöön ehkä jonkunlaisena kehyksenä vaikka Porterin 5 voimaa ja lähtisin huomioimaan sitä Porterin 5 voimamallin kautta, että mitä tietoa meillä on tänä päivänä, mitä tietoa me voidaan kerätä ja mitä tietoa meidän kannattaa kerätä. Kyllä, se on toimiva malli, ja muistutuksena vielä, että eikö näe, että tässä Porterin mallissa kyseessä 5 voimaa, siis kilpailijat, toimittajat, asiakkaat, korvaavat tuotteita, uudet markkinoille tulijat. Onko jotain sellaista konkreettista esimerkkiä sulla mielessä, että esim. Kuinka vaikka sosiaalisesta mediasta saatua tietoa voi sitten hyödyntää? Joo, me ollaan toimittu aika paljonkin sosiaalisen median datan parissa ja perinteisestihän yritykset, joko itse tai heidän markkinointimediakumppanit kerää sitä tietoa
per sosiaalisen median kanava. Ja tänä päivänä kumminkin sen datan keräämisen automatisointi on kohtalaisen helppoa. Sitä on tehty useillekin vähittäiskaupan toimijalle. Ja tärkeänä tässä on huomioida se, että se pelkästään sosiaalisen median data ei ole itseisarvo. Mutta sitten kun sitä dataa ruvetaan yhdistämään muuhun liiketoimintadataan, niin sieltä rupeaa syntymään tämmöistä niin kuin actionable insightia, jolla on jotain arvoakin jo, ja pystytään myös rakentamaan tämmöisiä johdettuja somemittareita, jossa nyt sitten niin kuin sosiaalisen median dataa, sitä kuluttajakäyttäytymistä siellä sosiaalisessa mediassa, sitä yhdistää vaikka nyt sitten vähittäiskaupan sisäiseen dataan, kävijävirtadataan ja niin päin pois. No, eikö perinteisesti ole toimittu niin, että on luettu markkinatutkimusorganisaatioiden tekemiä tutkimuksia tai teetetty tämmöisillä organisaatioilla omia tutkimuksia ja näiden perusteella sitten menty eteenpäin? Joo, ja edelleenkin sanoisin, että tämmöisellä kvalitatiivisella tutkimuksella on paikkansa. Haasteena niissä on se, että ne ilmentää sitä tutkimuksen tekohetkellä olevaa markkinatilannetta sekä asiakkaan ajattelutapaa. Eli tämä ei niinku riitä enää. Joo, se ei riitä. Meidän pitää pystyä huomioimaan myös liiketoiminnan suunnittelussa se nykyisen hetkessä elämisen lisäksi niin kuin tuleva. Ja usein niin kuin hyödyntämällä kattavaa historiatietoa voidaan rakentaa malleja, joiden avulla voidaan ennustaa myös tulevaa. Ja liian monen yrityksen tai liiketoiminnan pöytälaatikossa on edelleen tämmöinen kattava, hintava ulkoisen markkinatutkimusorganisaation toteuttama raportti, jonka tuloksia ei vaan yksinkertaisesti ole pysty kytkemään sinne käytännön liiketoiminnan kehittämiseen. Ja mä oikeastaan kannustankin nyt sitten liiketoimintaa ottamaan tämän analysoinnin osaksi organisaation omaa tekemistä, ja vain näin se ymmärrys siitä datasta ja analytiikasta kasvaa siellä organisaatiossa. Ja se oppiminen on kumminkin edellytys semmoiselle voittavalla organisaatiolla. Eli ymmärsinkö oikein, että suosittelet yhdistämään perinteistä mallia ja jatkuvaa analysointia, ja tämä kuulostaa helpolta, mutta onko se näin helppoa? No, se varmaan riippuu vähän organisaatiosta ja aina se ei ole helppoa, mutta taas ottamalla yksinkertaisia helppoja askelia me päästään kumminkin eteenpäin. Esimerkiksi siten, että irtaudutaan sitä arjesta, otetaan se meidän analytiikka BI-tiimi, jos meillä semmoinen on, ja laitetaan se BI-tiimi keskustelemaan vaikka nyt sitten markkinoinnin liiketoimintaorganisaation kanssa, jolloin käytännössä se liiketoimintaorganisaatio, se markkinointi oppii ymmärtämään, mitä se analytiikka tarkoittaa, mitä mahdollisuuksia se voi tuoda, ja taas vastavuoroisesti se markkinointiorganisaatio pystyy kertomaan sille analytiikka BI-tiimille, että mitä tarpeita heillä oikeasti aidosti on. Kyllä. Ja tietenkin markkinoinnillahan täytyy olla vaikutus sinne yrityksen kassavirtaan ja tuloksentekokykyyn. Ja näin ei ehkä kuitenkaan ihan aina ole, ainakaan se ei ole selvästi nähtävissä se linkki. Niin miten markkinointi kytketään onnistuneesti sinne tuloksentekokykyyn? Kannattaa lähteä liikkeelle perusasioista. Ne perusasiat ja se perustilanne varmaan vaihtelee yrityksittäin. Hyvänä esimerkkinä voidaan ottaa tämmöinen kansainvälisen organisaation myynnin ja markkinoinnin välinen ymmärryskuilu, joka lähti syntymään siitä, että organisaatiot, myynti ja markkinointi tänä päivänä ottaa enemmän käyttöön pilinpohjaisia ratkaisuja. Ja ne organisaation osat sitten katsoo pelkästään ne omia järjestelmiä ja omaa raportointia. Ja tällöin tämä ymmärryskuilu kasvaa, koska me ei katsota samoja lukuja. Ja kumminkin kohtuu pienellä tekemisellä voidaan saattaa se raportointi samalle tasolle, jolloin käytännössä me nähdään, että kuinka se markkinointi tuottaa liidejä sinne myynnille ja kuinka se myynti jalostaa niistä liideistä asiakkuuksia, jolloin tämmöistä panos-tuotossuhteesta tulee läpinäkyvämpää. Kyllä, ja tämä ymmärryskuilu on kyllä tämmöinen selkeä muutostarve. Ja onko sitten nähtävissä muita analytiikkakentässä tämmöisiä suuria voimia, jotka muuttaa pelikenttää? No kyllä, varmasti niin kuin analytiikan ketteryys ja analytiikkaratkaisut on muuttunut merkittävästi tässä viimeisten vuosien aikana. Ja varmaan tämä muutos on ajanut siihen, että tänä päivänä
pystytään tekemään asioita noin 1/10 ajasta ja kustannuksista, mitä aikaisemmin on pystytty tekemään. Ja luonnollisesti tämä madaltaa kynnystä lähteä viemään sitä dataymmärrystä ja analytiikkaa eteenpäin. No, tämähän on mahtava ja kova lupaus. Mikä voisi olla sitten semmoinen ensimmäinen askel, jonka markkinointijohtaja voi ottaa kohti tuloksentekokyvyn parantamista? No, tekisi mieli sanoa, että soittamalla allekirjoittaneelle. No, tämä on varmasti nopea ja hyvä tapa. Voin suositella sitä. Mitä muuta? No, vaihtoehtoisesti markkinointijohtaja varmaan kannattaa kerätä ympärilleen tämmöinen kohtuun monimuotoinen tiimi, jossa yhdistyy diginatiivisuus sekä tämmöinen perinteinen markkinointiprosessiosaaminen. Eli luovuutta ja systemaattisuutta yhdistäen eteenpäin. Just näin. No, mikä sitten estää markkinointijohtoa etenemästä? No, nykypäivän liiketoiminta on varsin hektistä ja se tarkoittaa sitä, että markkinointijohtajan on vaikea ottaa etäisyyttä siihen jokapäiväisen operatiiviseen toimintaan. Ja mä kehotankin jokaista markkinointijohtajaa vapauttamaan kalenteristaan tarpeeksi aikaa uuden oppimiselle ja käyttämään tätä aikaa siihen, että tutkitaan, mitä tietoa meillä on tällä hetkellä käytössä ja mitä tietoa meiltä voisi löytyä, mitä me voitaisiin hyödyntää. Kyllä. No, jos pitäisi tiivistää vielä niin kun vaikka muutama analytiikan hyöty markkinointijohtajalle, niin mitä nämä olisi? Analytiikan avulla pystytään katsomaan, että onko suunta oikea ja onko meidän muutosvauhti sopiva. Analytiikan avulla yritys pystyy kääntämään katseensa sisältä ulos sekä analytiikka oikeuttaa markkinointijohtajan paikan ja tehtävän. Kuulostaa hyvältä. Ja kohti loppua mennessä, niin anna vielä kolme sun mielestä tärkeintä vinkkiä muistettavaksi markkinointijohdolle. Joo, 1. Uskalla uusiutua. Uusiutuminen edellyttää usein vanhasta luopumista. Ja 2. Älä pelkää ottaa ensimmäistä askelta. Tärkeintä on jatkuva kehittäminen. Ja ehkä 3. viimeisimpinä ympäröi itsesi monipuolisella tiimillä, jossa yhdistyy tämä diginatiivisuus sekä perinteinen markkinoinnin osaaminen. No niin, siinä oli ytimekäs tiivistys ja tähän on hyvä lopettaa tällä kertaa. Kiitos kuuntelijoille ja kiitos Saku. Kiitos teille.